Elikkä moi kaikki. Täällä My Short ja pelaillaan Tankki Online. Jee. No niin. Mä aloitin tän nyt. Ja oi vitsi. I want to. Noin. Hyvä. Sitten mä aloitan tätä. Ja mulla on tää jo päällä sellainen. Hienosti. Joo, noita enemmän. Yes! Kuka on pro? Tää on niin lyhyt. What? Ai niin joo. Mä oon... What the hell? Aja yhdestä tapasta. No joo, huono. Ok, sitten mä menen tätä. Mä yritän saada levun tähän käytäjälle. Fuck you. You bitch. You're going to die. Die. Yes. Kuka on pro? Yeah. Fuck you. Fuck you. Wow. Huono pelaa. Mä ehkä. Ai jaa. Älä mua ammu. Noin. Bitch. Oh no. Go rub. Fuck you. Fuck yeah. Oh my fuck. Noin. Double. Joo. Kaksoistapa. Kuka tää apina? Ai jaa. Still got points, so it doesn't matter if I die or not. En mä halukaan. Oh, you are going down. Damn. That nigga is dead. Oh my fucking god. Right, he's dead. Oh, you bitch. I'm gonna fuck that ass. Go fuck your mom, please. Oh yeah. Fuck you. You son of a bitch. Haha, fuck you.
Suck my balls, suck my balls, suck 'em right. Suck my balls, suck my balls, suck 'em right. Alright. No niin. Sitten mulla on tulossa vielä mun omalla kanavalla joku video Minecraftasta. Tänään tulee lisää Minecraft. No fuck you. Suck my balls, suck my balls, suck 'em right. Yeah. Take that. Oh yeah. Oh, triple kill. 3 tappoa peräkkäin. Kohta 4. Ei jumala. Vittu persana. Sori kun mä vähän hermostun. Mä aina hermostun tämmöisistä peleistä. Fuck you. Yeah. I'm the bloke. 'Cause I'm a bloke. Oh. Kuka on pro? Mä. En mä tässä videossa varmaan saa laiven. En mä usko. No lol. Hirveen lollaapin. Niet. No suka. Fuck you. Suck my balls, suck my balls, suck 'em right. Oh! Mä oon ihan eka. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Wanna fuck me, bitch? Suck my balls, suck my balls, suck 'em right. Oh, you bitch. You dirty little shit. I'm gonna fuck your ass so hard you be cry. Oh my fucking god. Haha, bitch. You know get... Oh. Yes, sain nää kristallan. Tanki online. Elikkä, jos te haluatte pelata munkaan tätä peliä, jos mä saan joskus, niin pistäkää kommentteihin. Ja joo. Tätä videoa. Tai siis jos haluatte, että mä otan video ja pelaan teidän kanssa samaan aikaan, niin joo. Maksimum videolimiitti on 10 minuuttia. Elikkä ei oo paljon. Joo. 3 minuuttia vielä. Tähän pelin loppu, mutta ei osa. Tän pelissä, tän osan loppu. Homo. Otit vie. Double kill. Suck my balls, suck my balls, suck 'em right. Yes. Kaikki, jotka oli siellä, kuoli. Suck my balls, suck my balls, suck 'em right. Fuck yeah. You dirty little shit. Ok. Muistakaa tilata mut. Ja